Museojuttu, Museokeskus Vapriikin podcast. Tervetuloa Vapriikin Museojuttu-podcastin Manserok-sarjan pariin. Minä olen Vapriikin kokoelmapäällikkö Teemu Ahola, ja tänään otetaan hieman toisenlaista kulmaa Manserokkiin. Tänään nimittäin puhutaan legendaarisesta TV-sarja Kummelista, tuosta tamperelaisen TV-viihteen suuresta lahjasta maailmalle. Kummelista on kanssani keskustelemassa sarjan luoneen ryhmän alkuperäisjäsenet ja TV-viihteen todelliset moniottelijat Timo Kahilainen ja Olli Keskinen. Tervetuloa studioon. Kiitokset. Kiitos. Mutta ennen kuin loikkaamme kummelimaailmaan ja koska olemme Manserok-podcastissa, niin kysytään teiltäkin Manserok-podcastin perinteinen lämmittelykysymys. Mitä teille tulee mieleen sanasta Manserok? Mikä tekee Manserokista Manserokkia? No va vastaus on varmaan sama, tylsä, mikä kaikilta muutakin tulee, eppu popeda normaali. Mutta kyllähän se sitten siitä, sinne tulee myös niitä sivuhaaroja, sidekikkejä, vaikka kuinka paljon tulee mieleen. Mutta kyllä se on ehkä semmoinen tamperalainen attitude, lähestyminen ja myös tämä Tampereen kieli, mikä siitä kuuluu. Mitäs kyllä. Opa? Mulle tulee mieleen yötalo ja ankara tupakansavu ja, ja keikkoja ja Yksi vitsi johonkin aikaan oli, että YÖ-talolla tänään Beatles liput kympiin. Mä en tiedä, että oli joku tämmöinen, exactly> mitä peivattiin yeah, jossain vaiheessa. Mutta, se oli mahtava paikka yeah. ja sinne mäkin alaikäisenä onnistuin ujuttautumaan. Muistaakseni 15-vuotiaana mm. oli ensimmäisen kerran vaikka 18 oli ikäraja. Muistatko vielä, mikä oli? Kuka oli lauteilla? No kyllä se hessu taisi jotenkin olla. Mä silloin hengäsi ja pyörin siinä niissä porukoissa että se oli silvennoinen ja, ja tota, mitä siinä nyt sitten ryhmää olikaan, alatalo ja sitä koitus, koitusinttiä ja inkkiä ja niin edelleen. Ja jostain syystä tulee kuukaudesta mieleen marraskuu ja loska. Kyllä. <laughs> en tiedä miksi. 80-luvulla on, 80-luku on yhtä marraskuu. <laughs> niin no. Ikuisen Sulta. loskan vuosikymmen. <laughs> niin. <laughs> Joo. Nämä olivat itse asiassa hienoja näkökulmia Mansarokkiin ja jotenkin pystyn kyllä kaikki nämä allekirjoittamaan. Ja tässä oli hieno hyppäys itse asiassa sitten kummeliinkin. Hessu, hessu tässä tuli mainittua. Kummelin alkuperäinen ryhmä hän oli Heikki Silvennoinen, Timo Kahilainen ja Olli Keskinen. Mennään ihan sinne alkujuurille tietysti tässä. tässä. Kummelisarja näki päivävalon 1991 ja kotivideot tähän liittyy. Mutta mikä oli kummelin syntyhistoria? M miten kaikki alkoi? Tämä on kysytty moneen kertaan. Siinä on, on. Siinä on monta juonnetta. Siinä on. yksi on Matti Grönberg. Niin. Joka ohjasi, ohjasi, ohjasi tota, Joo. ja sitten ohjas myös Rockstoppia. Ja yksi on tietysti sitten Olli Keskinen, Heikki Silvennoinen, yksi on sitten Heikki Silvennoinen, Timo Kahilainen. Just. Ja sitten on yksi on se, että on Timo Kahilainen Productions ja Olli Keskinen Productions, jotka fuusioituivat. Fuusioitu. <laughs> Et, että Meillä kaikilla se on niin, semmoinen, semmoinen niin kuin polut kohta siinä kohden. Joo, niin on, kyllä. Ja siihen liittyy vielä tietysti Vihinenkin ja, ja, ja Heikki Hela myöskin se, tavallaan, niin, että siinä niin, se on Niin kuin, ne Heikki Helahan oli apupoikana teidän alkuun ja tuli joo. sitten vähän myöhemmin ryhmän joo, jäseneksi. Joo, no, joo, Joo. kyllä. Joo. Tämähän oli soittaja aikoinaan mun kanssa lukiopändi se missin Linkissä. Ja, ja tota, se on vähän sellainen niinku sienirihmasto, ja, Niino, joka, on. joka sitten lopulta popsahti sellainen, joo. sellainen joo. myrkkysieni joo. joo. kyllä. tai herkku kyllä. Me, me, me oltiin hyvin taitavia verkottujia jo siihen aikaan. Olitte aikainen edellä tässä. Joo. Ja oltiin, koska tuota, noin heti me hankittiin ensimmäinen nosto, oli mikä, mikä porkkanaryhmä hankki, tai oikeastaan ensimmäiset ostokset oli, oli, kännykkä. Juu. Me käytettiin, oliko se 16 000 markkaa tai jotain semmoista per kännykkä, jolla saatiin silvennonen kiinni ja sitten nostettiin Joo. 8 000 ää, Macintoshin markkaa. tietokone. Kakkone. Kyllä. 8000 markkaa äh, kappale Benefonin nmt puhelimet Ai, no 000, Joo. Jo. Joo. Lakalaivassa oli semmoinen äh, Mobitele-niminen firma, joka toi äh, nmt puhelimia maahan. Okei. Ja mä olin heille tehnyt jotain tämmöistä yritysvideoja ja muuta. Ja sieltä ja. sitten päätyi meille ensimmäiset omat NMT-puhelimet. Joo, eli oltiin tuolla harjalla. Teknologian aloharjalla. Lähestulkoon teknologiayhtiö tässä sitten jo, jo alkuun. Eli te tunsitte toisenne eri yhteyksistä ja sieltä, sieltä tota, mistä syntyi idea sitten lähteä tekemään komediaa. Onko teillä itsellänne komediataustaa, esiintymistaustaa? Mistä tämmöinen idea komediasarjasta syntyy? Hessu oli hauskuuttanut bussissa väkeä, kuin myös me. me mä olin hauskuuttanut monessa paikassa väkeä. Joo. Ja, ja tota noin. Niin ehkä, Joo. ehkä se, se ehkä komedia, se vähän niin kuin pitäisi ehkä syntyäkin tavallaan se, se homma, että sitä voi tietysti aloittaa tyhjästäkin, mutta tota. Mutta kyllähän sinne reppuun oli kertynyt jo kaikilla, kaiken niin, näköistä. Juttuja oli vedetty just noin. Siis keikkabusseissa ja takahuoneissa ja, ja, baareissa ja kuppiloissa ja yötalolla. Ja juttuja hän oli vedetty ja hauskaa pidetty. Joo. Kaiken maailman huuta heitetty ja, ja oli aivan ilmiömäinen tämmöinen. Mun mielestä ennen kaikkea se on niin kuin tunnelmien luoja niissä jutuissaan. Että Hessulla on sellainen uskomaton kyky, että se saa saa sellaisen luotua omilla, omilla, omilla kertomuksilla Ja oli oli tämmöinen videopaja, niin. oli keskeinen production ja siellä niin. kuvattiin Hessua. Niin. Ensimmäiset niin. demonauhat ja sitten hyvin niin. nopeasti ensimmäisten kuvausten, demokuvausten jälkeen he ehdotti, että siihen pitäisi pyytää kahdelaisen Timo Kangasalta mukaan. Ja sä kysyit, että minkä takia, niin Hessu sanoi, että siksi, koska se on niin lyhyt. <tos> <tos> Kriteeri, hän tietysti Tämä on tuokin. On <laughs> Mä en vielä, mä en tuntenut Timoa nimittäin. Tämä on vielä totta. <laughs> tässä oli hyvin vilpitön tässä, siis hän näki kuin mahdollisuuksia, niin kuin, joo. Joku majakka, Kyllä, tiedä, kyllä, minä. siellä oli visio olemassa. Visio sitten. oli olemassa, joo. joo. kyllä. Joo, ja sitten sitä tarjottiin tätä kyseistä demonauhaa ylelle, ylelle, ja sitten saatiin jo. kolme, kolme jaksoa yllättäen. Joo, yllättäen sitten sen. ilmestyä, jotka Ilmestyisi kesällä ja hmm. aloitettiin keväällä kuvaan, että teillä on kuukausi, pari aikaa tehdä. Juu. Onnistuuko pojat? Just. Näin Meillä se. oli viisi minuuttia sketsejä siinä kohden. Niin tehtynä. Ja meiltä tilattiin 90. Ja eletään maaliskuun loppua, 91. Joo. Ja niiden on määrä tulla ulos TV2-kanavalta kesäkuussa. Kolmena tiistai-iltana, 91, eli todellakin kolmen kuukauden päässä. Aika tiukka aikataulu. Niin. Oli todella. Ja, ja 90 minuuttia hän tuntui tietenkin täysin mahdottomalta urakalta, koska me oltiin ylipäätään elämässämme tehty. Viisi minuuttia. Viisi niin. minuuttia mm. suurin piirtein. Vielä <laughs> hiljainen... 85 minuuttia. Niin. Joo, niin. Hiljainen kolmikko lähti sieltä. Veikko Kosken huoneesta. Kyllä. Sopimuspaperi oli kädessä, mutta ei kyllä tuuleteltu. Mm. Perustuuko teidän yksi kummeli vitsi, jossa muistaakseni Heikki Hela esittää TV-yhtiön johtajaa, jossa annetaan miljardimarkkaa, vartoja ja perukkeja, että pistäkää kansa nauraamaan, ei oliko se, tässä? Kyllä, kyllä, joo, kyllä siinä niinku semmoinen va vanhan ajan TV-johtaja oli, joka on mahdollistaja. Ja. Se on todellakin mahdollista ja se antaa miljardia, tehkää pojat, pistäkää pojat, porukka nauramaan. Niin. Niinpä. Eli. Mikko Alatalon kanssa, kun juttelin, niin hän muisteli Hessua just sillä tavalla ja sanoi, että hän on keikkabussissa nähnyt monet kummeli esiasteista. Muistelin just tätä tota samaa, mitä te Juh. puhuitte, mm. että, että se, oli, se oli tapa keikkabussissa viettää aikaa mm. ja, ja tota, nostaa vähän fiilistä. niin Siellä tuli ilmeisesti hyvin monenlaisia hahmoja. Sitten Mä olen käynyt. OKL ja varmaan OKL osa porukasta saattaa tehdä sama havainnon, että niin. ne, niin. oli, ne oli sen OKL, OKL aikana niin kun jo joitakin juttuja. Juuri näin, te olette tahoillaan ne kehitellyt nää, näitä hahmoja jo aika pitkälle. Että niin. tulee. Kyllä. Mm -hmm. Joo. Kummeli tuli aika ryminällä sitten, kun te saitte ensimmäiset, ensimmäiset vedot telkkariin, että sehän lähti niin kuin, eikö vaan saavutti heti suosioon. Näin ei käynyt. Ei, Oliko ei, näin? Ei, joo, ihan ei, jos katsojalukuja joo, katsoo, ei, niin, niin silloin okay. kesällä se oli, Hiljastan mä muistan, ja... muistan hämärästi, joskus 250 000, 000 katsoja, mikä oli, ei ollut joo. kauhean hyvä. Tänä päivänä se olisi kova luku. Joo, Mutta, joo, tuota, se oli vähän semmoinen, semmoinen puoli, että, puolivaisu tosiaan, että kesällä sitten vähän selitettiin, että et, kun kesällä on vähemmän katsojia. Olisiko ollut lähelle 300 000 se kolmas niistä, se viimeinen. Mutta tuota, tota luokkaa, että ei. Enemmänkin ehkä sillä että jonkinlainen pieni yleisö ehkä löytyi jo ekoille kolmelle jaksolle tyyliin opiskelijoita. Joo. Jotka vähän hörähteli ja, ja. ihmetteli, että onpas se erikoista touhua. Mutta sen verran kuitenkin, että me saatiin sitten seuraava sopimus tehtyä. Joo. Ja sitten jo heti, heti sitten syksyllä. Niin melkein. Kyllä siinä joo. vähän kesti aikaa, että päästiin. Että joo, oliko se niin? Joo. No mutta päästiin kuitenkin jatkaa, Joo, niin. joka tapauksessa. leikkuri ei leikannut heti, että ette päässyt tiettyihin tavoitteisiin, että oli tässä. Että silloin annettiin, niin uskottiin siihen, että tai oli sellaista kärsivällisyyttä, että, oli. että jatketaan. Niin, ja jatketaan. Nii, just siitä, oli. nimenomaan oli. sitä, sitä TV-johtajan Tehkä... mm. Joo. Joo, Tämä on ihan hyvä alku, jatkakaa pojat. Niin, niin. Katsotaan, mitä tulee. Niin. Pojana, on pojat on osoittanut hyvää mononasentoa. Niin. Niin. Me oltiin niin. reippaasti kuitenkin morjesteltu siellä kakkosella väkeä mm. ja Käyttä, käyttäydyttiin suht mm. niin ajattelin, että joo. kyllä joo. näille pojille voi vähän lisää luottoakin antaa. Joo. joo niin se oli. Jo. Ja ennen kaikkea sitten tässä kohdassa niin Grönberghan oli se, joka meille niin. piti sen oven auki, Matti meidän ohjaaja. Niin. Ja että, tota... Kyllä, mutta sitten lähdettiin katsojaluvuissakin nousuun, eikö vaan? Sitten vähän myöhemmin 90, siinä… 93, voisi joo. sanoa, että alkoi nousta sitten. Just, joo. joo. Ja 94 oli sitten ihan hullu vuosi. Joo. Me aloitettiin tämmöinen interaktiivisuus, kun some ei oltu eikä webbiä vielä keksitty sellaisena, kun se nykyään tunnetaan, niin meillä oli näitä postikortteja sai lähettää. Ja nehän itse asiassa sitten kertoo, että jotain on tapahtumassa, kun tuli ilmoitus ylältä, että sinne on tullut laatikko kaupalla nyt postikortteja ja musavisa nimiseen Joo. tämmöiseen arvutteluun. Missä oli oikea vastaus, niin... Kanada vai mikä se nyt oli? Kanadasta. Kyllä, Kanada se yleensä oli. Mm. Kanada. Okay. Niin, mä muistan, siis ihan kunnollinen kylpoamme. Ihan, niin kukku, ihan, täynnä, ihan joo. siis niin kukkuralla. Tämä, Tämä on hyvä indi, konkreettinen indikaatio. Kon valituksia tuli jonkun verran, joo. mutta ne ei kuitenkaan sitten niin kuin, joo. Niin joo. aiheuttanut sitten mitään joo. ihmeempää. Joo. Silloin elettiin lama-aikaa. Suomessa oli muuten aika vaisu vaisu ja ehkä synkkäkin meininki, tai sanotaanko ehkä alakulonen, niin, niin tota, sitähän on sanottu, että kummeli taas iski siihen kohtaan sit sillä että se toi ihmisille vähän toisenlaisia fiiliksiä, nosti, ehkä tämmöinen teidän niin osui just siihen kohtaan todella hyvin semmoisena niin henkisenä lääkkeenä, mitä te itse näette? No ei, ei se itse voi nähdä, mutta hän on kuulunut, mm. niin kuin moneltakin, enemmän kuin su, su, sun suusta, että sitä on tullut. On kuulunut. Ja, ja, se, tos, ja, se, niin se, ja sitten nää, näissä palautteissa alkoi näkyä aika, aika koskettaviakin tarinoita. Joo, tuli muun muassa tuo lusikka, eli ilmeisesti onko nyt sitten lsd va niin. mitä, mitä sitten sulatetaan ja sitten sitä piikitetään, niin tuli meille lusikka ja pitkä kirje, että autoitte tästä eroon. Joo, okei. Okay. Joo, no, toi on tämä. koskettavaa. Oli, katsoja oli, se oli aika yllättävää. Toinen tuli Pohjanmaalta, joku perhe kirjoitti, perheenäiti. Että heillä on ollut hyvin vaikeita, siis lapsiperheet, heillä on ollut hyvin vaikeita perheessä, mutta nyt kummelin myötä he on ensimmäistä kertaa pitkästä aikaa kokoontunut yhteen ja nauranut. Nämä no ovat on, on koskettavia, koskettavia palautteita. Joo. Kansanterveydellinen vaikutte, mikä on erinomaista. Nauru parantaa. Kyllä, niin. näinhän se on. Joo. Tästä sen huomaa hyvin konkreettisesti. Palataan vielä tuohon. Oikeastaan alkuaikoihin ja siihen, kun te rupesitte synnyttämään, synnyttämään omaa sketsisarjaa, oliko teillä komedian osalta jotain esikuvia tai innottajia vai oliko se ihan sitä, mitä päästä tuli? Oli esikuvia, oli, oli ja varmasti taiten. varastettiinkin jostain ja lainattiin vähintäänkin, että, mutta se on sellainen sillisalaatti, että, että, mm. että, että, että niitä oli sieltä sun täältä. Mä olin kova Monty Python-fani, mä olin muun mm, muassa mm, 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 siitä tehnyt tutkielman OKLssä jo olikohan kuviskursseille semmoisen ja, Joo. Ja, Joo. ja totta Samoin. kai, totta kai tota, oli spedet meillä sitten, Hessu dikkaili spedejä ja, ja sitten oli Aake ja PP oli siinä tehnyt pitkään ennen meitä. Joo. Mä muistan tilanteen vuonna ehkä 1982. Hessu tulee mun kotiin soittaa ovikelloa. ja meillä oli silloin jo videonauhuri, joka oli aika niin kuin, suht harvinaista he sulla on VHS-kasetti ja siellä, että sun täytyy nähdä tämä ja pisti sen koneeseen. Ja se oli Monty Pythonin kraalin malja. Ja, niin, ja mä näin silloin ekaa kertaa Monty Pythonia, ja, ja mä, niinku, <laughs> se, se, kyllä oli mulle iso myllerys itselleni, että voiko tämmöistä olla tai kuinka kenelläkään voi olla tällainen huumorintaju. Ja jollain tavalla niin samanlainen kuin itsellä. Siis mä, mm. aivan täysin, <laughs> se oli kyllä iso, iso kokemus itselle. Joo, tuo on mielenkiintoista, että Spede ja Aaken ja sitten 80-luvun soitinmenot ynnä muut, että siinähän on ollut semmoinen vahva TV-viihteen jatkumo sieltä, no jo paljon kauempaakin, mihin, mihin sitten Kummeli oikeastaan tuli sitten sen jatkoksi, että tämmöisen niin kuin pitkän, mutta ihan omanlaisenaan mm, viihteenä, mutta että siellä oli niin kuin, niin kuin vahva, vahva tausta tietysti. Kyllä no, se jossain va vaiheessa varmaan vähän tiedostettiinkin, että me ollaan tämmöisessä ketjussa kunniakkaasti mukana. Niin, no. Mutta ainakin itse siis olinhan silloin nuorena poikana kova TV-viihteen suurkuluttaja, niin kyllä mä muistan ne omat fiilikseni, että hetkinen, tässä on nyt jotain erilaista. Että se poikkes kummeli poikkes kuitenkin siitä perinteisestä suomalaisesta lauantai-illan TV-viihteestä, sketsiviihteestä, niin kyllä te toitte siihen. Oliko se sitten se ripaus montipaihtoinen vai mikä, mutta, mutta kyllä se toi. Siinä mon- Ja mun mielestä mu varmaan moniakin tekijöitä, jotka hmm. teki Kummelista oman näköisensä. Kyllä mun mielestä yksi tärkeä on se tuotantotapa, se, jolla me sitä tehtiin. Eli, eli, meillä oli oma kamera, me kokoonnuttiin toimistolla, suunniteltiin itse niitä kuvauspaikkoja ja ja siinä oli, siinä oli, paljon sellaista, että me pystyttiin tosi nopeasti lähteä ja tekemään mm. juttuja. Ja se, so, so oli hyvin Just tuottavaa so ja muut, niin niissä niin on ollut, ollut tietty semmoinen varmaan koomikoilla ja vetäjillä siellä on jonkinlainen painekin siinä. Siinä on viisi kameraa tai neljä kameraa yleläisiä niin. siellä, siellä takana ja ohjaamo yläkerrassa annettu, että vetäkääpäs. Niin. niin. nyt ei ollut tämmöistä tilannetta, vaan, vaan parhaimmillaan kameran takana ei ollut ketään. Niin, vaan Olli laittoi kameran pyöriin ja, ja, meni kameran eteen ja haastatteli hessua. <coughs> Eli tuota, ei, eipä ollut ohjaajia eikä valovia silmiä, vaan, vaan ihan Tämä on tekivät niin kuin, itselleen sen. Kyllä. Ruohonjuuritason menoa, voi sanoa. Ja tässä oikeastaan päästään itse aika hyvin siihen mun, mun tota teesiini, että kummelia voi sanoa 90-luvun manserokiksi, ei, ei niin musiikkimielessä, vaan vaan ilmiö mielessä. Et siinä, missä Mansarok oli ilmiö 80-luvulla Tampereella ja valtakunnallisesti, niin Kummeli oli sitä samaa 90-luvulla. Ja mä tartun tuohon teidän, teidän tota kuvausnäkemykseen, koska yksi mun teesini on se, että siinähän Tampere ja Pirkanmaa näkyy vahvasti. Ja se on just se, että ei kuvata pelkästään studiossa, vaan jalkaudutaan kentälle. Siellähän näkyy todella paljon Tamperetta, Kangasalaa, Juu. paikkoja, mikä on siis mun mielestä yksi sen sarjan viehätyksistä, just tietysti paikkakunnalla asuville ihmisille, niin mehän bongailtiin, että missä ne nyt menee. Joo. Se on se yksi juttu. että se toi niin mun mielestä Tamperetta niin kuin todella hienosti kartalle. Miten teillä nämä paikat valikoitu kuvauksiin, vai oliko se vaan ihan se, että jollekin tuli idea, että hei tuolla se voisi toimia ja näin vai? Mm. No vähän niin. Vähän niin. Kyllä se tota... Tietysti tuli tämmöisiä, että, että on lepokoti Kangasalla, niin. jossa kuvattiin useimmankin otteeseen tai jossain kisarannassa tai sitten Tampereella erinäisiä paikkoja. Ja me ei ihan hirveästi Tampereen keskustassa oltu. Kyllä me niitä laita laitapaikkoja totta, pikemminkin totta. oli, mutta sitten kun sitä oli jo jonkun verran tullut, tullut televisiosta, niin meidät otettiin riemumielä mielin vastaan aina. Että monesti Olli soitti, että voitaisiko me tulla teille kuvaan, oli se sitten ravintola tai mikä tahansa. Että totta kai, että koska te tuli sitten, niin oli se tunnin päästä. näin on. Sellaista se oli. Että me ollaan tulossa. Vähän, vähän tiukempi tuotantoaikataulu, tunnin päästä tuli. Aika harvoin tuli, että siivikkalassa, Käydään syömässä ja tullaan. Tulee tästä mieleen, että et ollut paljon, et, et kauheasti keskustassa, enkä muistan tuon joulupukkisketsin, missä Timo kävelee joulupukki no se on, se on, se on, niin joo, on. Jo. Se on tietysti sellainen. Se on tietysti sellainen. Ja itselle tietysti ruutanalaisena, niin Haralla Harjun näkötorni ja Mauno Ahonen oli hieno, joo. hieno elämys. Että... Joo. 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 Mulle muuten esitetty, ei, riitä yksi eikä kaksi ihmistä, jotka on sanonut, että pitäisi saada kummelikierroksia. Eli että kierreltä Tampereella ja muualla kuvauspaikoilla. Äh, että tämmöinen, okay. idea on noussut. Koska on erilaisia manserokkierroksia ja muita tällaisia nähtävyyskierroksia, niin myös kummelikierros. No niin, joo. Sitten kuluttaisiin laitakaupungin joo, ja, ja tiiliseiniä. Joo, Kyllä. ihan mielenkiintoinen juttu. Ilman muuta. Totta kai me, kun meillä oli siihen aikaan, oli ekaksi toimisto Pyynikillä. Joo mikä se pyynikin tehdasalue nyt nimeltään Suomen on. Suomen Niin, Suomen suome sitten oltiin Herraimäellä semmoisessa joo. puutalossa. Joo. Niin, tota, aika, aika fiksusti me tietysti ei me kauhean kauas siitä päästy koskaan, siitä, siitä meidän toimistosta myöskään. Me ensin, että, niin. että, aika lähituntumaan lähi, lähi, lähi tuntumaan mentiin monesti. No, mutta se on logistisesti järkevää. Että siirtyy totta siirtyy Siihen ja tässä kyllä pulttimois on yksi äh, tuota, esikuva. Ne on, nauratti, kun jo puolet sketseistä on kuvattu siinä, <coughs> siinä ilmalla, kun maikkarin siinä takana on semmoinen pieni <coughs> metsikkö, semmoinen jorpakko. <tos> <tos> se on sinne menty. <coughs> Oli ne <tos> <tos> sitten niitä lapinukkoja tai jotain, niin monet <coughs> niin, sketsit niin, on kuvattu siinä. Joo. Tieto, Tämä on muuten totta, mullekin on jäänyt mieleen, että kauhean tutun näköisiä toistuvia maisemia. Toistuvia maisemia jos ajatellaan manserokkeja kummelia, näettekö te jotain yhtymäkohtia näiden kahden ilmiön tekotavassa? Mm. No yksi voisi olla vaikka, jos näitä aasinsiltoja nyt vedellään, niin tota, tämmöinen vähän anarkistinenkin tapa tehdä asioita. Manserokkehan tietysti synty, yksi synnyttä, synnyttävä tekijä oli punkki, jossa asiat nähtiin täysin, täysin, uudesta kulmasta, niin on tämmöinen, kun meidän ensimmäisiä ostoksia näiden puhelimien lisäksi oli, oli, kamera. Ja se oli tämmöinen halvempi U-Matic-kamera, joka painoi vaan 5 kiloa tai siellä paikoin. Niin siihen asti kamerathan oli tämmöisiä niin järkälemmäisiä TV, TV-kameroita, jotka on jalustalla paino satoja kiloja tai whatever. Paljon. Olli pystyi tällä viis, viiden kilon uumatikilla juokseen tai viemään sitä lattiarajassa tuomaan sitä, sitä niin kuin kasvoille tai kova, kuvaamaan niin kuin radikaalilla tavalla, niin kuin, joka siihen aikaan tuntui niin kuin varsinkin niin kuin mm. uudelta. Kyllä. Tässä Että on, tämä on varmaan on... yksi syy sille, minkä takia se meikäläisestäkin on tuntunut sitten uudelta ja raikkaalta. Eli kuvaustapakin on ollut erilainen kuin kyllä, mitä kyllä. edeltäneissä. Kyllä. kyllä. Ja idea oli siis tallentaa se hetki, se hauska hetki, lähtökohtaisesti yhdellä otolla. Joo. Mutta kameralla on lupa liikkua ja, ja niin kuin poimia niitä hauskoja äh, nyansseja. Ja varmaan sinne jotain sääntöjäkin rikottiin, mutta, mutta ei ehkä kauheasti. Kyllä se niin. suojaviivat piirit, piirit hanskassa mm. ja näin poispäin. Mutta varmaan vanhoilla kuvaajilla oli vähän tämmöinen asenne, että, tota, että nyt, nyt, niin kuin, nyt ei pojat. Niin. Ei oikein. Ei sitä no, ei, ei, ei noin. -tä tollain tehdä. Niin. Täältä kun on punkkareita. Niin. <laughs> Kyllä. Kyllä. No. no. jos jatketaan tätä aasinsiltailua ja manserokkiin vertailua, niin semmoinen, mikä, mikä itsessäni yhdistää manserokkiin ja kummelin on tietysti musiikki. Et musiikki on aina ollut kummelissa hyvin keskeisessä roolissa ja siellä on vilahdellut manserokkareita niin artisti esiintyjinä kuin sketseissäkin. Ja musiikki. Mitä te sanotte musiikin roolista kummelissa? Mm. Mattihan oli, oli, tehnyt musiikkiohjelmia. Matti oli musiikkiohjelmaohjaaja ollut sen koko 80-luvun lopun. Monenmoista musiikkiohjelmaa. Ja ehkä siinä oli sellainen, ja Hessukin oli aika tarkka siitä, että ketä me pyydetään. Me haluttiin pyytää semmoisia artisteja, jotka on tota, joko josta me itse pidetään, mutta joka ei myöskään ole ihan sitten vielä välttämättä nyt niin kuin ihan preikannukkaan. Että se oli paljon semmoisia niin sanotaanko nyt vähän frendipohjalta. Että tota, näin mä sen nä Muistan mon monta palaveria siitä, että kukahan, ketä pyydetään ja näin poispäin. Ja, ja tota, sitten, sitten siellä oli davet ja kumppanit. Ja mulle taas, kun mä oon tosiaan se kamerajätkä, mä oon se videojätkä, niin, ja mä en oo muusikko, niin mulle kyllä yksi isoja kokemuksia, joka on painunut mieleen, on se, että, että yhtenä päivänä silloin ihan, puhutaan nyt niin alkuviikoista, kun al oli alettu tekemään, niin Timo ja Hessu tulee niin kuin kasetin kanssa toimistolla, että he on tehnyt musiikkia sketseihin, niin kuin tunnareita ja ne pistää pyöriin. Mä oon, että ei juman kautta. Mä olin niin vaikuttunut vaan si siitä musiikista, että no jätkät on vaan mennyt studioon ja tehnyt noin biisit. Eiks niin? Joo, se oli, toi, toi se oli niinku aika, aika pienenä. Se oli kokemus siis, mulle. Lä lähes jokainen sketsi väritettiin omalla musalla. Joo. Aivan. Että, niin, muuten, joo. on et, todella kummelimaista, et, et se, että siellä on niinku laadukasta ja taidokasta musaa ja se musa saa oman roolin. Joo. joo. Ne joo. kyllä tehtiin parhaimmillaan aika vauhdilla, mutta tota, mm. niissä on se, se tietysti oli, kun me tehty ne, niin me haluttiin halut, joko alleviivata, no se oli lähes aina se, että alleviivata sitä tunnet fiilistä, mikä siinä sketsissä on. Joo. Ja eh. aika pienin elementein sitten loppujen lopuksi niitä. Monesti pieni mutta... Ja sitten, sitten oli monesti sessioita, missä oli Anssi Nykänen ja Harri Rantanen ja harmonikkukin soittamassa. Että tota... Niin, Joo, se oli... <laughs> mistä tasosta puhutaan. Joo, se oli todella tiukkaa, et ei todellakaan niin. ollut mitään kevyitä tekijöitä. Niin, mm. ei. Et se oli kyllä... Et kaikki pienekin asiat, niin ne oli, ne oli, tehty, ne oli käsin tehty, itse tehty. Joo. Se oli vaikuttavaa. Joo, ja tästä huomaa ehkä sen, että osa porukasta oli muusikkoja. näkyy siinä niin kun laadussa, miten, miten tämmöinen tehosten musiikki ja taustamusiikki tehtiin, mutta myös sit siinä, että ketä siellä esiintyy, ketä on soittamassa Joo. ja näin. Että, et totta kai tulee, muusikot tulevat muusikoiden luo. Ja joo. tehdään yhdessä. Ja tässäkin on ehkä sellaista manserok mm. että porukalla tehdään ja mm. lähdetään mukaan tämmöisiin juttuihin. Mm. Ja tietysti mikä on jäänyt myös mieleen on nämä musavideot, mitä te sitten teitte näille artisteille, Ne oli myös hienoja. Niin, joo. Ja vähän semmoinen oma juttu. Joo, se siellä. oli vähän niin kuin joo. meidän semmoinen mainoskatko. Ylellä, kun ei ollut mainoskatkoja, niin joo, me totta. jotenkin ajateltiin, että, että tota, se jo, jo sinällään se rytmittää sitä musavierasta ohjelmaa. Joo, kyllä. Ja taas Kyllä. kerran Matti Grönberg oli siinä niin kuin hyvinkin, niin. hyvinkin niin kuin niin. myötämielinen oli. ja edi, jaksoi editoida. editoida. Jakso se, editoida ne se on, joo, ja siinä on muuten myös yksi huomio siltä ajalta, että ne editointivehkeet ja Matti oli siellä niin kuin, se on vähän erilaista kuin nykypäivänä, kun nauhoja pyöritettiin siellä, tuli istuttua monet kerrat ja, joo. ja, se kesti se ohjelman editointi. Kyllä. Siihen käytettiin aikaa, ylellä oli resursseja, siihen siinä oli varattu varattu päivää ja sitten tuli, tuli ohjelma meille, mikä on raakaleikattu, johon sai tehdä muusan, johonka Matti sitten vielä sitten lyhenteli ja laittoi planssit ja teki sen ikään kuin valmiiksi. Sitten. Joo, ja ne grafiikatkin tehtiin sitten niin kuin ihan ajankohtaisesti viimeisen Joo. päälle. ne grafiikat oli itse aika hienoja, ja meidän kummeli... Oli aika ihan nähdä. oli, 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 ihan oli. Huikea. Ja tässä hatunnosto just Ylelle, jos sille niin kuin mahdollistajalle, että siellä on niin kuin, paitsi puvustamo oli meidän Joo. käytössä, Jaana Aro, niin Jaana. myöskin tämä grafiikka ja koko tämä oli. tuotantolaitos, mikä sitten niin kuin näytti voimansa sitten, että, että, Joo. että, niin kuin, Joo. että sieltä Joo. tuli se jeesi. Joo. Ja ehkä tästä alko syntyä muuten tietynlaista hyvää dynamiikkaa, että kun siellä on tämmöisiä käsivaralla kuvattuja, hyvin spontaaneja, vähän kotivideotyyppisiä videoita, ne sketsit. Mutta sitten siellä on paljon myöskin elementtejä, jotka on todella niin kun... Joo, mä olin itse asiassa tulossa just tähän on niin huima, huima, miksaus, että punkhenkistä kuvausta, ja mutta sitten musat ja grafiikat taas ja. toisesta toista äärilaidasta. Joo. Aika jännä, oh. jännä niin kuin kokonaisuus. Joo. Ja sittenhän teillä oli tietysti, että se musa oli tosi monipuolista, että sittenhän oli musiikkisketsit oli tietysti yksi omia suosikkejani. Musa niin, korne, bebe, korne, Iso Pepe. Niin, iso Pepe, Ne oli, oliko ne ollut ihan tajunnanvirtaan ne sun verot sun siellä on välillä kyllä sellaista oli. settiä, että on Joo, ne on kyllä tajunnanvirtaa. <laughs> Tähän joo. liittyen muuten Kummeli elää ja voi hyvin, mua nauratti kun mä luin Tamperelaisen otsikon tuossa keväällä, siellä luki, otsikko, että oikea Jussi Pattitussi tulee Tampereelle. Kun siis nice> John Pattitussi Patti soitti keikan G Live Labissa, niin sitä ei tietenkään otsikoitu sillä, että John on siellä vaan, että oikea se on Jussi. on oikea. siitä soitti toimittaja mullekin. Okei, hyvä Joo, mutta tämä on mielestäni hieno esimerkki siitä, että näin se näin on jäänyt mieleen. Kikka Korean siis. Kikka Korea ja Jussi Pattitussi, että... Elämässä ei tehdä virheitä. Joo. Ja tästä muuten YouTubessa näkee siitä teidän Spirit of the New Age. Spirit of the New Age, joo. Aika monta cover -versioa. Joo, se on napattu sitten ja, ja tämä tota, oli elämäni biisissä. Oltiin, oltiin vieraana, niin tota, Lenni Kallen porukka oli se ottanut hanskaansa. Aivan. Mä sain Lenni Kallelta jopa nuotin siitä, että jos haluat joskus soittaa. Niin... Se oli hieno muuten se. Oli yllättävä veto kyllä. Hieno. Klassikoita. Jos mennään itse tasan 30 vuotta taaksepäin. Silloin elettiin vuotta 1994 ja sehän oli kummeli hullu vuosi. Joo. Tietyllä tapaa. Siis katsoja sarjalla yli 900 000 ja teillä oli kesäkiertue. Mm. Tuli levy, artisti maksaa, joka myi platinaa. Mitä muistoja? Ylellä alkoi paita myynti. Se, meillä tota, nimenomaan tässä musa Visassa oli, oli paitoja palkintoina. Mm -hmm. tota, sitten niitä paitoja ruvettiin kyseleen enemmän ja enemmän ja niitä ruvettiin myymään ja sitten lopulta Yle, yle perusti kaupan, Joo. jossa myytiin näitä paitoja. Siis yle, kaup yle, shop. yle Shop. Yle Shop oli kummelin ansio, että oli Kyllä, palko kyllä se on. Ja siellä kyllä. oli aulassa se kauppa vielä pitkään. pitkään oli. Pitkään monta kymmentä vuotta. Nyt sitä ei siellä tarvitse enää mutta Se alkoi kummelituotteista. Joo, se on aika huima että niin kun porukka alkaa niin kun isossa määrin kyseleen, että mistä. Niin se oli tietysti se, että kun nähtiin sen musavisan myötä, että tällaisia tuotteita on olemassa ja sitten ihmiset halusivat niitä. Niin. Mutta se oli näin, että siis mikä on myös Kummelissa hirveän hieno se graafinen ulkoasu, mikä näkyy paidoissa ja muissa, niin se oli hyvin tunnistettava. Joo. Muistaa ne kummelituotteet, niin sen näki heti tiesi, mistä on kyse. Ne oli aika makeet. Tykkäsin siitä tyylistä. Joo. Ja sehän oli mielenkiintoinen asia myös, mikä tapahtui vuonna 1994, oli se, että Kummeli oli ensimmäinen yleisradion televisiosarja, joka julkaistiin videona kotitalouksiin. Joo, ja just. Tämmöinen milestone kanssa, siitä se lähti. Kyllä, Joo. kyllä. Kyllä siinä niin kuin VHS, ja mä en tiedä paljonkohan niitä myytiin, mutta DVDtä taas mennä sitten se miljoona. Niin, kyllä. Niin, niitä meni, että VH: VHS Kummeli... tuli tuossa kohtaa. Ja... Mm. Tämä on osa sitä, siis nyt nämä VHS-kasetit ja paitamyynnit ja muut, niin ehkä jos vähän kelataan vielä, mennään tapahtumissa taaksepäin, niin Kummeli on ollut ei ensimmäinen, mutta ensimmäisten joukossa tämmöinen selkeä yhteistuotanto, johon TV2 on lähtenyt. Aivan. Eli että he on valmiita tekemään ulkopuolisen Firman. Me oltiin pieni-pieni, mutta niin. meillä oli kuitenkin firma, joka, joka teki tietyn osuuden siitä tuotannosta ja hetoi siihen tietyt osat. Eli niin se on yhteistuotanto. Ja Ylellä oli siihen aikaan voimaa siellä. Ylellä. oli voimaa, niin ehkä sitten siitä seurauksena tiettyä tämmöistä kaupallisuutta tai tällaista, eikö tuoteajattelua, alkoi alko herää niin kuin tv 2 Tuli uusia kulmia. Ja siihen myöskin sora-ääniä siinä kohdassa. Ja sora-ääniä myös. Okei. Totta kai. Mm. Joo. Te olette paljon puhunut Ylestä silloin 90-luvun alussa mahdollistajana ja ennakkoluulottomanakin toimijana, joka uskoo, uskoo, toimintaan. Aika on varmaan erilainen tänä päivänä. Miten, niin kun, jos te ajattelette niin kun, ylipäätänsä tällaista viihdetuotantoa tänä päivänä, televisiotuotantoa ja muita, ja sitten muistelee sitä 90-luvun alkupuolta, niin minkälaisia eroja ja ajatuksia teillä siitä tulee? No ekana tietysti Ylestä se 90-luvun alun muisto on se, se, että ensimmäinen kerros on ajankohtaisohjelmat, koko kerros täynnä sitä. Kakkoskerros öö, viihde, se on käytävät täynnä viihteen tekijöitä. Ja sitten kolmas kerros on draama ja sitten on neljäs kerros on, on johtoporras. Joo, joo, niin tämä on muisti. Joo, Ja, niin kyllä. ja siellä on niin kuin populaa on. Niin. Toimittajia, tekijöitä ja näin poispäin. Joo. Joo. Ja ohjelmaa on kyllä tehtiin aika kyllä. paljon. Kakkonen oli vilkas paikka 90-luvulla siis. Se, se kuuluisa kakkosen ravintola aina täynnä ja, ja tosiaan tuotantoja pyörii ja, ja se, oli, se oli, voi sanoa ihan tämmöistä TV-ohjelman tuotannon kulta-aikaa Suomessa, jos ajattelee tämmöisiä omia, omia tuotantoja, mitä, mitä suomalaiset tekee ja ehkä vähemmän formaattijuttuja juttuja, ja, joo, ja sit, pienemmän mittakaavan asioitakin. Joo, sitten kun jotain ajattelee niin kun sitä, sitä, mahdollistaa, niin silloin myöskin se on Turkka tehnyt kiimaiset poliisi. Niin, sarja, ajattele. Se on ollut radikaalia. On, siellä on, siellä on monenmoista. Rauta-aika oli tehty vähän ennen meitä. Joo, joo. Siellä oli monenmoista. monenmoista. Metsolat, metsolat pyöri, pyöriä siellä ja pyöri meidän aikaa. Ja pu sitten. Puhumattakaan kaikki tuttu jutut Tut ja visailuja oli vaikka kuinka paljon siellä. Että tota. Joo. Se oli tekemisen meininki. Kyllä. Kyllä. Ja nyt lähtemättömästi mieleen kävin Tampereen Lysion lukiossa, Rellussa lukion, ja kun lähdin eräänä päivänä koulusta, niin ihmettelin, että mitä täällä pyydinkin todella huudetaan, niin kiimaisia poliiseja kuvattiin. eri Larjuaara <laughs> oli majan katolla, ja meininki ja. oli, sanotaanko, intensiivinen. <laughs> ja. <laughs> ja. <laughs> ja. No tästä se on ehkä siis se, kun sitä, että miten vertaa tähän päivään, niin voisi vois kyllä sanoa, että kyllä Ylellä voisi olla tiettyjä esteitä siihen, että lähettäisiin tekemään kiimaisia poliiseja tänä päivänä. Niin. En mä nyt sano, että sitä tarvisikaan tehdä, mutta tota, <laughs> onpahan tehty. No, ja on, se on kyllä se jotain, niin kuin on osoittanut siitä ajan hengestä, että tota, tota, et, et, ja ikään kuin nämä draama- ja, ja viihdepäälliköt, niin mulla on niin kuin se muistikuva just siitä, että ei ne kirveästi puuttunut siihen sisältöön. Niin, ei. Se on totta. Että tota, et, toimittakaa jotain käsiksiä, mitä ideoita teillä on. Niin. Ja täytyy tehdä nyt vähän enemmän tuoda kuin ranskalaisia viivoja oli jossain Joo. kohden tuli. Ja, ja jonkinlaisia käsiksiä. Ja sitten kun niitä oli semmoinen neljä, viisi sivua, niin okei pojat, antakaa, niin, antakaa palaa. Eli luottamus oli, että, Joo, että, että, että se kyllä. oli niin kuin se, se, mikä, kyllä. Niin kuin, että jos ajattelee että tätä päivää, niin sinne toimitetaan käsikirjoituksia ja niitä puljataan ja väännellään ja käännellään ja kaikki kivet ja kannot niin kuin tongitaan, että mitä on ja sitten ennen kuin pääsee tekemään, niin tota. tämmöinen, tämmöinen ehkä huomio. Aivan. Ja toimintakulttuurissa ei, ei eletty tätä nykyistä osallistamisen aikaa, joka on aika muoti, muoti juttu ollut, että kaikki saa sanoa vähän niin kuin oman mielipiteensä kaikkeen, niin se, se on varmaan voi tuoda rik uusia kulmia, mutta se myöskin saattaa hidastaa ja monimutkaista asioita. Se oli aika su suoraviivasta meidän aikaa. Oli. Me hoidetaan se pelleily ja sillä sipuli. Kyllä, kyllä, joo. Mitä teillä itsellä ne on jäänyt varmasti todella paljon, mutta onko teillä itsellä jotain semmoisia suosikkihahmoja tai sketsisarjoja tai muuta, että mitä erityisellä lämmöllä muistelette? Mä esimerkiksi, mä oon kyllä kummeli fani, siis mä en ole kyllästynyt niihin juttuihin. mun aikuiset pojat pyörittelee niitä ja me keskenään pyöritellään niitä. Ja sieltä pulpahtelee vähän väliä aina joku juttu, jota me ruvetaan jauhaa. Nyt me jauhetaan sitä, että se on järkevää, joo. joka liittyy meteorologi Pasasen työhaastatteluun. Joo. <laughs> <Eli>. <laughs> <laughs> mä en tiedä, liittyykö tämä tähän, mutta muutama vuosi sitten hauska tapahtumainen kaveri soitti, mukavan ollenen kaveri, että tuutko käymään, heillä on polttarit. Että Tuut sinne vieraaksi. No oh, oh. äh, joo. No okei, okay, mä tuun, kun se oli niin joo. ystävällinen. Mä menin sinne, se oli no, vähän reilu kolmekymppisiä ukkeleita, totta kai ne on polttarit, niin miehiä siellä sitten saunomassa ja viettämässä kummelipolttareita. Ne on käytännössä syntynyt silloin, kun me ollaan aloitettu se porukka. Ja oli siellä, ne oli katto, videot pyöri siellä ja ne katto kummeleita ja sitten ne piti kummelivisan ja mä jäin viidenneksi. <coughs> niin, näin on. <tos> <tos> vähän kovempia tietäjiä oli paikalla. Siellä, tuolla on kovia tietäjiä tuolla maailmalla, <coughs> täytyy sanoa. Mutta ehkä tähän voi soveltaa tätä Juha Torvisen Manserokista sanomaa, että jos muistat 80-luvun, et ole elänyt sitä, niin, niin. tässä on ehkä vähän sama sitten. Niin. Kyllä, kyllä. Mites tuosta kummelipolttereista tuli mieleen? Te olette varmaan saanut aika pitkälti oman osanne siitä, että suosikki sketsi laineja heitellään ja kadullakin ehkä pysäytellään ja muuta, niin riipiikö se vai onko se sillä niin että hyvä, hyvä fiilis, että No mä oon sanonut, sanonut noin aina, että on se parempi noin päin, että muistetaan, kun ei muistettaisi, että olisi tehnyt, niin. tehnyt, tehnyt kuitenkin tuossa aika palan, palan tota 50 jaksoa ynnä muuta kaikkea, ja kukaan ei muistaisi, niin parempi noin päin, että muistetaan kuitenkin. Ja musta se on aika jännä semmoinen, että, että sieltä saattaa aina nousta joku, M milloin mikäkin on Juttu, niin, ni ni niin, että tota, selvä jätkät on yhtäkkiä jossain meemissä, kun takana on toi, rahti, toi konttilaiva on poikittain Suetsin kanavassa. <laughs> niin. Et tämmösiä niinku et ne ne nousee ne, ne, nousee. ne sieltä. Niin. Kyllä Meil se on, on positiivinen ne asia. On on. on. Ja vaan toi on se positiivinen. Nykyään nuorisun suosima TikTok kulttuuri niin kummeli elää ja voi myös siellä oikein hyvin ja tää meidän ehkä nuorimmat sukupolvet on sitä kautta löytänyt vanhat klassikot. Joo. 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 Kyllä YouTube antoi meille semmoisen niin jatkoajan siinä sit myöskin, että siinä oli jossain kohdassa semmoinen hetki, siitä on jo kauan, että ottaako Yle ne pois. Ja, ja se oli, niin otettiinkin pois, mutta sitten ne tuli takaisin. Että tota, sitten sit vähän niin kuin meiltäkin tuli, että annetaan niiden sijaan olla, että, tota, että tota, ne on kumminkin mitäpä haittaa asia, mutta tota. Kulttuuriperintöä sillä niin, tavalla. Niin, Kyllä. just näin, että on se, onhan se positiivinen asia. Kyllä. Niin kuin asiana. Joo. Milloin siitä joskus joku tulee kysyä jotain tapahtumaa tai just näin suosikin sarjaa, niin en mä ole ikinä kokenut sitä negatiiviseksi. Joo. Harvoin tulee kyllä mitään, ei oikeastaan ikinä ole tullut kukaan vartavasti niin vartavasten sanoa, että en pitänyt. Vaikka niitäkin on. Niin, niin. Niin, niin totta kai, siitäkin Täytyy sanoa, että mä tunnen myös omassa ystäväpiirissäni yhden tai kaksi ihmistä, jotka, jotka sanoo, että mä en välitä kummeleista ja se on, mutta meitä on joka lähtöä ja totta kai näinhän se, näinhän se menee. Mutta niin, se vähän hämmentää, koska siis kummelissahan on se, että yksi sarjan niin kuin isoja vahvuuksia oli se, että tehän ette niin ilkeästi irvinyt kenellekään, vaan se oli hyvän, hyvän tuulen sarja ja siis hassuttelua. Mm -hmm. Ja Joo. näin. Joo. Niin se ehkä myös luo siihen sen hyvin positiivisen yleisfiiliksen, mikä ihmisillä siitä on. Niin. Voimme ehkä päättää kummeli muistelot siihen, että vaikka yli 30 vuotta sarjan alusta on, niin voimme todeta, että sarja elää ja voi vahvasti tänäkin päivänä ja uudet sukupolvet on sen löytäneet. Timo ja Olli, suuret kiitokset vierailusta Mansrock podcastissa. Kiitos, oli mukava rupatella. Kiitos, kyllä. Museojuttu. Museokeskus Fabrikin podcast.